Tuolla Hämeenlinna Apina-radalla eli esteradalla, vaikka armeijassa vuoden olinkin tuossa Parolannummella, niin täällä en ole itse päässyt koskaan testaamaan tätä. Mä oon Cooperin juossut tuossa viereisellä radalla, mutta silloin kun mä Cooperin tuossa juoksin, niin se oli vielä hiekkakenttä. Ja Apina-rata on kyllä aika lailla pysynyt samana, sen näkee kyllä näistä joidenkin esteiden kunnosta. Mutta sen pidemmittä puhetta laitetaan juoksu päälle ja lähdetään suorit. Ekassa esteessä on pakko koskettaa välissä maata. Sen takia mä käytän tuolla jalan maassa. Näyttää vähän kummalliselle tää ylitys. Sitten hypitään narujen ylitte. Sen jälkeen metalliesteet mennään yli. Ja kun päinvastoin yli. Ja sitten mennään yli. Ja vielä sitten oli. Nyt tuleekin jakas ryömimistä. Mä kertaalleen tän testiäsin jo. Niin tää on kyllä perkele pitkä tää ryömiminen. Ja täällä on vielä kuiva keli, niin on kyllä syvältä tää. Mölisee niin perkele. Kello aukesi. Tekee mitään tikkaita. Tässä on ollut joku ripit, mutta eipä oo enää. Näyttää paljon helpommin tätä. Tää on aivan laho tää. Täytyy keskittyä tää ekaa. Se melko syvä bunkkeri. Ja labyrintti ja loppulämmittääkin. Ja se olisi siinä. Vähän reilu. Pitää vähän vajaa 4 minuuttia täynnä. On se kyllä kovempi homma, millä se näyttää. Kuumahan se tuli. Ai. Tässä rataa vielä yläprofiilista kuvattuna se, mitä pysty kuvaamaan. Tosiaan tää on niin lähellä sotilasaluetta, niin en pystynyt kuvaamaan kuin tän kaarrokseen asti tästä ja takaisinpäin tämän pätkän. Ja toista
Toista aluetta ei valitettavasti dronella päässyt kuvaamaan ja ei noi Smart-toiminnot toiminut täällä, niin ei pystynyt laittamaan myöskään tätä dronea seuraamaan tätä juoksua ilmasta käsin. Tässä vielä kellon antama data suorituksesta 400 metriä 4 minuuttia aika lailla tasan. Mitä Pottipappa eli Unk kokeilee seuraavaksi? Ja muistahan tilata kanavaa, että et missaa seuraavia videoita. Kommentoi alle, mikä on seuraava koode, mitä me testataan.